vaikka mitä karsteja. Tässä on niinku täällä menee tämmönen joku pitkä. Se on just se, millä pääsee tosiaan Posion kylälle asti, kun 30 kilsaa. Tänne on kyllä äärimmäisen helppo nousta tänne Riisitunturin korkeimmalle kohdalle. Toi on pitkälti tollaista todella todella helppokulkuista, jopa esteetöntä, ei nyt aivan tuota maastoa. Että menee kyllä polku perille, että eksymisen vaara on aika lailla 0%. Varmaan joku eksyy, kun meni sanoo tolleen. Tämä oli nyt minusta tähän asti sen matkan paras, kaunein paikka. Niin on, niin mun mielestä kans. Mä käyn niin hiljaa. Tänään valmistuu pirkka, tomaatti, murska, yrtti, linssi, keitto. Tästä seuraa. Viis kautta viis, linssikeitti. Siivoa! Kamalan törkysen näköistä. Kuka täällä on sopia?